Hei Hellyyden studioilta. Minä olen Lärvin Stiil. Olemme saaneet tänne studioille kuorttiin vieraaksi jälleen uuden henkilön. Hän on pugilisti, narsisti ja aloitteleva kehonrakentaja Virosta, Aleksei Hormonos Lihashvili. Tervetuloa! Hän on tullut tänne esittelemään uusia voimiaan. Täällä meillä on kaksi maitohinkkiä. Pienempi ja suurempi. Suurempi on täytetty vaikeasti jäisestä maasta kaivetulla märällä hiekalla. Pienempi sen sijaan sisältää Uralin takaa louhittua uraanipitoista lyijyä. Ole hyvä, Aleksei. Voin vakuuttaa, että hinkit painavat äärimmäisen paljon. Katsokaa tuota pullistelevia hormonipitoisia lihaksia. Hän aikoo yrittää molempia. Mikä suoritus? Haluatko, Aleksei, sanoa vielä, do you want to say something to our Finnish fans? Vodka Finlandia. No niin. Terve mennä, Viro. No niin, hei hei.